Jaha, päivä. Aato-hommat teillä on männeillä. Joo, pikkusen on tuossa hionut tuota aattoa nyt ja. Mites muuta minä on tehnyt? No liistat tuolta on ottana. Nuo otin poikke. Ne lähti ihan nätisti nostelemalla kyllä. Ei siinä. Millehän minä? Taisin tuo pohjamuolettuja paikkoja, jolla on 240 hangata ja. Sitten kaattalta 500 vielä suhaattana, niin eiköhän tuo välttänyt. Ja sitkeästi mä nyt ajatusta vaan tässä piässäni pyörittelen, että tai laiska on edelleen, että en minä taida kehata tuota koko aattorta mualloma, koska onhan tuo suurin piirtein muolissaan. Tuo yläosa, eikä se ole vielä ruostunutkaan. Mutta vetää se sinun alaosat. Nyt pitäisi siirtyäkin tälle toiselle puolelle. Hinkutte tätä kanssa. Hinkattua ruohoa, joo. Kun ei se oikein näinkään hyvä ole ehkä. Niin saisi tässä vielä lomaan nimmin tuota. Muolattua se. Ja eilenkään perhana vahinko, kun ajoin tämän talliin, niin nousturin kurrat nyt aio perkele valssiin. Ei siinä on renkasta palasen poikki. On helvetti minun kanssa. Huippuhyvät kesärenkkat. Talvirenkkat, kesärenkkat. Joo, eipä siinä minä ruppaan varmaan hinkuttamaan. Otan tallia ihan kuumaan tässä auringonpaistissa tehdä. Niin takavalot purin kanssa helvettiin. Tämän kanssa minä vaan en tiedä, että miten minä tiin tälle takakonttiosastolle oikein. Tämä on kyllä niin hirveän näköinen kötös, että reijän niin nimittäin löysin sen muovin alta. Siinä on ollut tuommoinen kiinnike ja se on puhkiman. Se olisi se Raptorilla muallos koko aaton, niin se olisi kyllä hyvä. No sekin maksaa se muoli yllättävän paljon. Tai pinnotetta, mitä se on. Niin, jos minä tuota. Entäpä jos mä kiveiskulla veän tämän. Kun kiveiskuhan minä veän tuonne helmoihin. Tuo alaosa tuosta rajaa jostain. Se vejetään kiveiskulla ja muoli sitten pialle. Niin minä tajan tehdä. Joo. Eihän sitä hyvää tule eikä ole tarkoitus tehdäkään. Niin kuin on monesti sanonut. Niin, ja no, aika usein samat kommentoijat sillä on. Hättäilevät minun lampuista, että kun ne on niin summat. Tai ei tuommoiset voi mennä läpi, mutta en minä tiedäkään nuo summat on. Valokuviohan se on pian asia. Että se löytyy sieltä, kun se valokuviohan menee pilalle, jos se on liian summa tuo lampu. Eihän ne uudet ole, mutta kyllä ne vielä on katastusmiehille joka vuosi kelevannut. Kyllä ne niistä kahtoo ne kuviot ja suuntaukset ja silloin kai se minusta on riittävä. Nämähän ei ole ne kirkasvaloumpiot tosiaankaan, niin kuin esimerkiksi Pösössähän on ne kirkkaat umpiot. Vaan nämä on ne riihlatut umpiot nämä. Niissä on niitä riihilaksi. No, mulle ja katastusmiehelle on välttänyt. Ovat ihan jees. Tässä on varmaan 20 miljoonasta tuhannes ensimmäinen kommentti, että noin summat valot ei voi suohalla emmoa, mutta kyllä niillä suopi. Kun valokuvia on kohdalla ja suuntaukset on kohdilla ja ne pallaa ne lamput, niin silloinhan se on kaikki jees. Ei oo uusi aato. Joo, minä tosiaan otan tuo aaton nyt talliin varmaan ja ruppaan tuota toista puolta siinä kiihduttamaan. Otan tässä videoita silloin tällöin ja katsotaan mitä näistä julkaistaanko elässä mitään. Väri mulla ei ole vieläkään selvä, että mikä se on tuo alaosa, mutta pakko katsoa jossain vaiheessa piättää sitten. Joo, taitaapas vähän noita voimasieniä tuolta kerättää. Suotaisiko mä
jonkunlaisia visioita sienin päässään sitten luomupala metästä. Mä oivin. Näitä kasvaa tillä piilopaikassa ihan valtoa mennä. Näitä pitää ottaa tuosta. Minäpä teen uomupalan näistä. Katsotaan uusin silmin koko projektia sitten. Joo, muutetaan suunnitelmia. Eiköhän me nyt kerran ruveta mualloomaan, niin muolata koko aato sitten. Ja vaihdetaan sitä väriä. Tosiaan tämähän on semmonen budjettiaato, niin ei myö kalliita muolia semmosia. No se olisi se Raptori aika näpäkkä, semmonen röpeile aato tulisi, mutta aika hinnakkaita. Ei oo nyt varaa semmosia, niin mennään mahdollisimman halavalla tyylillä, niin kuin aina mennään. Sehän toki joskus kostaa tuona, mutta ei se haittaa. Ois se tuutonen väritys ehkä ollut ihan näpäkkä, mutta tehdään jotain muuta nyt. Tosiaan tässä muutama päivä vielä lommoa jäljellä, niin pitäisi ruveta tuhroamaan, niin sais loma-aikaan tämä jopa tehty. Joo, taitaa nyt tiedä toiselta seisomaan nyt jonkun aikaa tallissakin, mutta on se mukava valmiiksi sua. Otin tosiaan tuohon nosturille nyt, niin on mukava noita helmoja ja muita sitten katella. Ja suhaatte ne massat tuossa nosturilla vaikka. Niin ei tarvii kyykötte perisvakoa paljana tuolla kentällä. Ja. Minä jatkan hiomista tässä nyt. Oikeastaan, no, eipä siinä muuta olekaan kuin hiiottu alkuperäisen muoli kiilto poikkeen. 500 on kihnuttuna tuolla epäkeskokoneella. Vanha kun on epäkeskokone, missä se on? Tuolla, katsotaanpa, on hyvä. Eikä mikä tahansa, vaan Hyundai. Tämä on ollut aika pitkä. Olisikohan tämä jo ollut silloin kun Plymouth Valianttia on hierottu ja muolattu 50 000 kertaa mattamustalla, niin olisiko tämä silloin jo hommat? Epäkesko hiomakone. Tokkumanilta joskus ostettu Made in China. Vai mihinkähän liene ostanut? En tiedä. Siinä se vanha kun Valtteri on. Tuossa oli vielä katto sinne nimittäin. Aikon pello vittumasti. Miten minä sun? Taitaa sinne ovettiin vielä olla. On sinne. Niin, että oli kutoskoneetta ja kasikoneetta ja oli kattoja, ei ollut kattoja, oli sopattuna ja ei ollut sopattuna. Ja monen väristä skalloppia oli. Ja. Se oli sitä aikaa. Mutta tuo slogani, tuo ruostetta ei rahalla saa, niin tuo ei kyllä minusta pidä paikkansa. Tässäkin yksi hyvä elävä esimerkki. No minäpä jatkan tämän kihnuttelun. Tuotahan minun pitäisi vielä miettiä tuo takakontin kohtalota, kun se on vähän hirveä. Pitäisi uusi luukku melkein olla, mutta ei ole nyt budjetissa. Ei ole budua, nyt ei ole budua. Se on kyllä hirveä kakkakasa. Noihin tajun sitä rostoffia, eikö sitä rostoppia laittu, ruststoppia. Nyt on sienet vieläkin vähän kuhisopias. Tuonne korjasin taidokkaasti tuoreen. Toki jos tuohon vähän kittiä sipasis, no en tiedä. No on se kyllä melko kyhmynen. Voisin siihen kittiä vähän laittaa. Koettua hiasta. Se voi hiastaa projektia kummasti. No nyt pitää ruveta kihnuttamaan näitä ja miettiä vielä tuota. En tiedä pitääkö syödä lisää noita sienilöisiä, niin jos se sitten siitä. Salainen ainesosa.
ruststoppi. Laitetaanpas tätä vähän näin kuitenkin. Ainakin niinku jonkunlainen mielenrauha itselle, että ei huomenna heti ruoste paistaisi läpi tieltä. Tämä tekee tähän tämmöisen ihmeellisen erektio. Mukaan tuon ruostumisen. No eikä se nyt pyssätä ikinä mikään, vaan hiastaa. Se niinku mustaks männee, semmosesta metallin värisestä tuo rooste siitä. Ai niin, tuolla on yksi reikä. Pannaan siihen sitä kittipakkelia vaikka. Sitä spray-versiota minä tuonne oviin suihkuttelin, mutta tätä ei ollut silloin suotavilla, mutta nytpä tätä on. Kokeillaan tätäkin. Käyn vaan sitten kohta kahtomassa. Se jonkun tunnin sopi siinä tekkeetyä. Sitten voi vähän pyyhkäistä pois, jos haluttaa. Tässä ennen taisi olla semmoinen, että se piti hinkata sitten. Se teki semmoisen kummallisen mötöksen siihen, mutta nyt tämä on muuttunut ehkä semmoisen, että siihen pystyy pialle vaikka periaatteessa muolin vetämään. Mutta voihan sen harjalla pyyhkästä tai jollain. Näin tekee ammattilainen. Eli en minä. Joo, pitää tuohon semmoista raateria on kyllä, että ehkä me pakkelia siihen panna ja hiottaa nätisti. Poikkeen vielä. Tämä tosiaan semmoinen projekti, että tästä nyt hyvää ei ole tarkoitus tehdä. Ja eihän tämä nyt monia vuosia tämä auto kestä ennen. Tehdään tällä mitä tehdään. Ja oma Mersu on tämä on käteisellä ostettu Mercedes-Benz, niin minun ostamani. Minäpä tiedän nyt mitä haluan. Tai ei välttämättä kannata mallia ottaa. No joo, siinä tosiaan tämmönen reaktio tapahtuu. Männöö tuommoisessa niinku raavan värisestä tuo. Ainakin osittain nuo ruostekohdat. Tuonne vähän sipasin lisseenkin. Mutta niinku näkyy, niin tuon näköisessä männöö. Tuo reikä ei korjaatuna, mutta semmoista mössöä se on. Tätä pitää sen harlikan niihin niitä saamoja vähän ruostuna sillä penkin alla hinkkaatuna. Niin pitää sinne sipaasta tätä kanssa, kunhan nyt aika on. No joo, pattikikkelihän on mennyt jo ihan pilalle kovona. Niin eihän tuo kun rökää löyty tuohon miten sattuu. Vaan lisää ei lähdetä hakemaan kyllä. Tämä välttää meille ihan loistavasti. No joo, sehän on valtavan hyvä nyt. No ei nyt valtavan hyvä. Ei varmaan hyvääkään, mutta on se nyt kuitenkin kitaattu. Harmi, että kitti loppuu, vaan en minä nyt helvetti lähde asioiksen kittiä ennen hakemaan mistä. 80 ensin karhentelin ja sitten vetäisin tuolla 120. Onhan se nyt parempi kuin ennen. Näkyy sitä ainakin, että sitä on kitaattu sitten, kun muolin vettää päällä. En perkele, kun kamera hyppii menessä. En mitä mä olin sanomassa. Hyvin kehto kuvata tuon pöllyttämistä. Se on kamerat ja kaikki täällä kittipölyä sitten, että koetetaan tässä puuhastella ilman kamerata, minkä pystyy. Mutta seuraavaksi pitäisi ruveta
nämä pinnat karhentelemaan nämä. No hiomattomat pinnat. Ja en tiedä nuo suirot tuolta, nousesko nuo millään pois vai jäänkö minä muolin nuihin kanssa. Mitkä nämä on? Lipaarreet. On siinä melkoinen teeppailu sitten kaikki niitä tiivisteitä ja muita. Niin. En tiedä. Vai en kehtoo hirveästi ruveta irrottelemaan. Ja nuoto ja jätteen muustos. Ehkä. Se ehkä soveltuu sen värin kanssa. Mikä siihen nyt on tulossa, niin mustakin ihan hyvästi. Musta tuntuu. Ja. Nämä hiottan kanssa ja geola ja. En tiedä, pitäisikö maskikin sutata sitten mustaksi. Niin se saattaa olla. No katsotaan, mitä tässä keksitte. Tämmöstä haista paska puuhasteluahan tämä on, mutta tehdään nyt kun on kerran ruvettu tekemään. Joo, mutta minä varmaan vielä kihnuttelemaan tätä. No joo. Sepä ruppasi olemaan konepeltiä ja kattoo vaan. Ja minä tuossa vielä hipasen hiio ja no etupuskuri, sehän se pitää vielä. Mutta kyllä on suurin piirtein. Pitää mihin ei nyt pääse hiomakoneelle, niin käspelillä toki sitten hinkuttaa ja. Sitten pölläätte vähän pölyjä poikkeja, ottaa tuonne talliin. Ja. Ruveta vähitellen sitä suunnittelemaan sitä muollaista. Tai eiköhän tämä nyt tälle vilimille kaikki tässä. Niin. Jatketaan sitten muallaisvilimillä ensi kerralla sitten. Ja pitää vielä korostaa, että tarkoitus ei ole hyvää tehdä, eikä mitään viimeisen vielä, eikä mitään näyttelyaattoa toki, mutta jos se nyt edes hetken aikaa näyttäisi ihan joltain. Ja tulipahan Time-lapsea tuossa kokeiltua. Tai siis tällä kameralla en ole kokeilutkaan. Katsotaan miten se onnistuu. No minä ottaisinko talliin, ruppaa tuo aurinko niin kovasti lämmittämään tässä, että taian tallissa hiion nuo. Pakkeleita en ole tallissa hyvinkin hiiokka, niin eipähän sitä pölyä olisi helvetisti. Eihän se niinkään, no kyllähän se lähtee leijailemaan vaikka telallakin mualloon, mutta ei se ehkä niin arka ole mitä ruiskumuallaksella olisi sitten. Ja sen takia telalla mualloon niin ei tarvi niin paljon suojauksia tehdä ja eihän tuolla tallissa pystyisi mualloon ruiskulla, kun se on joka paikka siinä muolisumuussa kyllä sitten. Mutta tämmönen halavan käyttöauto omaan käyttöön. Kötöstelyhän tämä on, eikä mikään muu. Ei ole myyntimuallas, kun eihän minä tätä raaskin ellässä myy, mutta joo, eipä siinä. Palataan seuraavalla vilimillä. Minä ruppaan nyt viimeiset hionat tekemään ja sitten talliin. Tai en tiedä hionko tallissa, katsotaan nyt. Kuuma on tuossa pihalla. Niin, sais viikonlopun nimiä se vaikka mualliin. Tai aloitettua ainakin. Katsotaan mihin tämä nyt männöi tämä hommeli tässä. Tai eipä siinä. Palataan seuraavalla vilimillä. No en tiedä palataanko seuraavalla vilimillä muallaishommiin, mutta seuraavilla vilimeillä sitten mualataan mersua telalla. Joo, ei kun hei.